tasolla, missä ollaan, niin toteutuneiden hankkeiden perusteella on arvioitu, että ne olisi noin 30 000 euroa ja sitten se Panunnajärven uuden pohjapadon rakentaminen olisi noin 15 000 euroa. Jos tuon Panunnajärven pohjapatoa, uuden pohjapadon rakentaminen, se on se vanha pohjapato, mikä siellä on siellä Ojansuussa, niin se on niin vanha, että meillä ei kukaan tiedäkään milloin se on, eli sitä ei tarvitse uudistaa, että se pystytään tekemään muulla tavalla, että sitä näpsiin tuolla ajanut takkaan, että ei sinne ei salaveta enää mitään. Sinne ne on miljoona vuotta sitten salavedet ja ne saapi siellä olla, että kyllä se niin muilla konstilla pystytään se homma hoitamaan. Niin, se on tässä ajateltukin, mutta tai lähinnä ei ollut niinku minkäänlaista käsitystä, minkälainen se siellä on, kun sitä ei niinku näe. Ja se on parempi, että sitä ei kukaan näe, ja se saa olla siellä miljoona vuotta tästä eteenpäin. Niin on tehty aikanaan. Kuka saa olla miljoona vuotta? Että niinhän se käytännössä on, että sinne on uusi pohjapato rakennettava ja ihan niinkö normaaleilla toimenpiteillä se sinne. Mennään sen verran, että jos mennään tämmöisellä sakilla, mennään 3 tunniksi talakoisiin, niin se on se pohjapato tehty, että ei se sillä lailla, mutta saa ne olla eikä se haittaa mitään, mutta ei niin paljon tuo pohjapato siihen. Eiköhän millään kulma, ei minullakaan talakoon kaljajakkaa mutta ei se mitään haittaa. Se on pienihan tuo kokonaiskustannus siltikin, että tuolla jos me saadaan sieltä kuntoon, niin hyvä on. Joo, tämä on tosiaan niinku toteutuneiden hankkeiden perusteella, eikä tässä ole huomioitu mitään talkootöitä tai semmoisia, että tietysti tässä on niinku asioita, mitkä tähän voi vaikuttaa, että se saadaankin halvemmalla tehtyä ja näihin sitten sisältyy nuo suunnittelukustannukset kanssa. Mutta nehän siis ei ole kuin 10% luokkaa, ja jos tässä on niinku suunnittelua tähän vaiheeseen saakka jo tehty, niin sitten voidaan siitäkin niinku pienemmällä osuudella selvitä. Ja jatkotoimenpiteet niin on tietysti tarkempien toteutussuunnitelmien tekeminen ja sehän edellyttää maastotutkimuksia, eli ihan maastokäyntiä ja niitä uoman poikkileikkausmittauksia ja patopaikalla voi joutua tekemään kairauksia. Ja sitten myös tuo vesiluvan tarve pitää arvioida ja jos ei se ole selvä, niin ELY-keskuksesta sitten pyytää lausunto siihen. Sieltähän on aikanaan lupaa saatu tuohon ruokapauksenkin, niin missä on tuonut entisöintiä. Juuri ja jos luulisi entisöintiinkin irtoilla lupaansa kyllä. Jos niin kuin esimerkiksi voi osoittaa, ettei ne kynnykset niin kuin nosta keskiveden korkeuksia, niin silloinhan se on niin kuin selvä, että ei tarvita vesilupaa niin kuin sen takia ainakaan. Joo, se ei mene missään paikassa, niin ei mene sen normaali ojan uoman ylitä sen, kun sen pohjapatoja laitetaan. Se kysyy kyllä uomassa kemiästä, ettei se sillä lailla. Tietenkin hyvää ne luvat on selvittää, mutta uskoisin, että se ei ainakaan siihen tukkaan. Siellä joutuu käsittelemään ne korvausasiat myös, että jos joku mettään kuolee, niin se kuuluu sinne lupaan. No siellä ei kuole mettää. Se pitää osoittaa. No mehän on osoitettu se jo. Mutta eihän sitä tarvitse, niin kuin hän sanoi, että jos vedenpinta ei nouse, ei muutu, niin silloin sehän on se pääperiaate siinä tarvitaan. Siinä varmaan työkone jotain valmiota. Joo, takaa jäi sinne vaan sieltä pistää Niin ja varmasti sieltä joutuu kaatamaan, sillä kasvaa järeää puuta siellä rannalla, jos sieltä otetaan sitä aikaisempaa puuta, mutta ei se nyt ole kovin suuri. Niin, eikä sitä puun kasvua estä, että se paremmin kasvaa. Tässä oli tämä meidän osuus. Kyselkää vielä, onko Elisalle kysymyksiä. Ja
keskustellaan sitten lopuksi sitten niistä jatkotoimenpiteistä, mutta minä ehdottaisin nyt sitä tupakkitaukoa ja sitä person kupkia. Joo, sinä Eikö ollut hyvä idea? lisäsi, että nopeimmat vielä ehtii kahvia. Rajoitettu. Mutta ainakin käy jalottelemalla se, jolla on tupakin tarvetta. Niin Ei tää ole kenelläkään. ei kenelläkään tarvetta. Tupakin tarvitse vai muutenkin. Kanan puolella.